Transpoli voi nyt todeta ihmisen kohdalla, että niin kun sun kohdalla sun ongelmissa ei ole kyse transsukupuolisuudesta vai jostakin muusta, ja että niitä nyt, tai että sun ongelmia ei nyt voida hoitaa näillä transhoidoilla, vaan niitä pitäisi hoitaa jollakin muulla tavoin. Niin tämä oli nyt se, että mitä niin kun transaktivistit kritisoi vielä mun aikaan. Eli heidän mielestä niin kun ihmisellä pitäisi olla oikeus saada hoitoja ihan vaan, koska hän haluaa niitä. Kun taas sitten jossakin kohtaa tässä tapahtunut muutos, ja nyt tällä hetkellä tämä koko translakivaatimus tai tämä translakiuudistusvaatimus koskeekin nyt niin kuin juridista sukupuolta, niin kuin mistä tämä nyt yhtäkkiä tuli, niin mä en itse edes tajunnut tätä ennen kuin joku lukija mun blogissa tuli kommenteissa huomauttamaan, että hei, että ootko muuten käynyt täällä translakiuudistus.fi-sivulla, kun että siellä kuulemma sanotaan nyt ihan selvästi, että se koskee juridista sukupuolta. Ja mä menin sinne ja totesin, että jaa, no niinhän siellä muuten sanotaan, että kiitos kun tulit huomauttamaan. Mutta siis tämä siis johtuu nyt ihan siitä, että koska niin kun mä olin ymmärtänyt, siis silloin kun mä oon alun alkaen alkanut seuraamaan tätä translakikeskustelua, niin silloin oli kyllä ihan selvästi kyse niin kun nimenomaan tästä niin kun portinvartioinnin kritisoinnista. Kun sitten nyt ihan yhtäkkiä jostakin ilmestyi tämä niin kun haloo tästä juridisesta sukupuolesta. Ja se on nyt semmoinen asia, jota niin kuin mä en ole oikeasti ymmärtänyt ikinä. Mä en käsitä, että miksi tämä on näin iso halo. Ja niin kuin miksi kukaan haluaa vaatia niin kuin pelkkää juridisen sukupuolen muutosta. Et niin kuin nyt niin kuin yhtäkkiä jostakin on tullut hirveä läjä transsukupuolisia ihmisiä, jotka sanoo, että ainoa muutos, jonka he haluaa, on juridisen sukupuolen muutos. Nyt jos me lähdetään ihan siitä, että mikä transsukupuolinen on, niin kuin mitä transsukupuolisuus tarkoittaa, niin yksiselitteisesti nämä ihmiset ei ole transsukupuolisia. Tämä haloo koskien nyt niin kuin transsukupuolisuutta yhteiskunnassa on aina koskenut sitä, että transsukupuolisilla olisi mahdollisuus päästä lääketieteellisiin hoitoihin, koska he haluaa niitä. He sanoo ihan itse, että he ei selviä ilman niitä hoitoja. Eli siis niin kuin koko homman pointti on se, että niin kuin on olemassa semmoisia ihmisiä, ketkä ehdottomasti tarvitsee ne lääketieteelliset hoidot. Ja se on niin kuin se koko pointti niin kuin transsukupuolisuudessa. Ja nyt sit yhtäkkiä jostakin ilmaantunut hirveä läjä, tosi äänekkäitä tyyppejä, ketkä sanoo, että heillä ei ole dysforiaa. Sukupuolia ei ole olemassa. He ei halua lääketieteellisiä hoitoja. Mutta sitten jostakin syystä he nyt on ihan niin kuin, siis obsessoitunut siitä juridisesta sukupuolesta. Niin kuin, miksi? Miksi nämä ihmiset ylipäätään sanoo, että he on transsukupuolisia? Kun siis, jos henkilö kokee dysforiaa, etenkin niin pahaa dysforiaa, mikä liittyy transsukupuolisuuteen, niin se liittyy siihen, että henkilö siis kokee olevansa väärässä kehossa, eli siis hän kokee kehodysforiaa, se keho on väärä. Ja dysforia liittyy myös siihen, että miten sut sosiaalisissa tilanteissa kohdataan. Eli niin kuin kohdataanko sut miehenä vai naisena. Ja nyt se, että miten sut kohdataan, liittyy olennaisesti sun kehoon, eli siis siihen, että minkälainen ilmiasu sulla on. Näytätkö sä ihmisten silmiin naiselta vai näytätkö sä mieheltä? Ja nyt tää on niin kuin se, mistä se transsukupuolisten, se koko dysforia syntyy. Eli niin kuin, jos on olemassa ihminen, kenellä ei nyt ole ongelmaa näiden asioiden kanssa, joilla transsukupuolisilla taas on ongelma, niin kuin, miksi hänen pitäisi saada vaihtaa se juridinen sukupuoli? Koko juridisen sukupuolen vaihtamisessa on kyse siitä, että sellaiset yksilöt, jotka eivät enää muistuta syntymäsukupuolensa yksilöä, niin saisi vaihtaa vastakkaiseen sukupuoleen myös juridisesti. Juridisen sukupuolen vaihtaminen on eräänlainen yhteiskunnallinen poikkeuslupa sellaisille yksilöille, ketkä on käynyt läpi transhoidot. Tämä on nyt semmoinen asia, mikä mun mielestä on ihan täysin perusteltu. Ja niin kuin, mulla ei ole mitään niin kuin tätä vastaan. Eikä ole koskaan ollutkaan. Ja siis tässä nykyisessä translakihalossa on nyt kyse siis siitä, että aktivistit haluaa, että se juridinen sukupuoli pitäisi pystyä vaihtamaan ihan henkilön omalla ilmoituksella. Kun taas nykyisessä systeemissä sun täytyy tulla diagnosoiduksi transsukupuoliseksi nyt näiden niin kuin olemassa olevien kriteerien varjolla ja saada se virallinen diagnoosi sieltä polilta ja sitten aloittaa nyt tämä niin kuin sukupuolen vaihdosprosessi. Niin nyt sitten nämä tyypit on perustellut tätä niin kuin
juridisen sukupuolen vaihtamisen helpottamista sillä, että niin kuin medikalisaatio vähenisi. Eli heidän mukaan, jos me nyt helpotetaan juridisen sukupuolen vaihtamista, niin tämä tämmöinen lääketieteellisten sukupuolen vaihdosten tekeminen jotenkin lähtisi vähenemään. Mutta kun niin kuin, miten? Miksi? Koska transsukupuoliset haluaa ne lääketieteelliset hoidot. Eli siis, jos sä et nyt koe sitä dysforiaa, eli sä et ole transsukupuolinen, miksi sä haluat ylipäätään vaihtaa sitä juridista sukupuolta? Mä en ymmärrä. Juridinen sukupuoli kuvaa nyt sun fyysistä olemusta. Ja sukupuoli on ihmisen fysiologinen ominaisuus, ihmisen kehon fyysinen ominaisuus, samalla tavalla kuin mun pituus tai mun ihonväri. Ja sä et voi määritellä kehollista fyysistä ominaisuutta toiseksi. Mä en voi määritellä itteeni eri pituiseksi. Mä en voi määritellä itteeni afrikkalaiseksi. Eli niin kun, miten on kenenkään mielestä millään tavalla perusteltavissa yhtään minkään varjon syyllä, että ihmiset sais vaihdella niin näin olennaisia tietoja itsestään ihan vaan, niin kun, koska he vaan nyt haluaa tehdä niin. Et siis, jos henkilöllä on nyt ihan oikeasti se transsukupuolisuuteen liittyvä dysforia, niin se ei helpotu yhtään mihinkään sillä juridisen sukupuolen vaihtamisella. Et se ei, niin kun, sillä on niin kun nolla vaikutusta yhtään mihinkään. Eli niin kuin, ei tätä asiaa voi niin kuin perustella sillä, että transsukupuoliset tarvii hoitoa, kun ei se juridisen sukupuolen vaihtaminen ole hoito siihen ongelmaan, joka transsukupuolisilla on. Onko mukamassa nyt semmoisia ihmisiä, keillä on nyt joku niin kuin, henkkaridysforia, että kun ei ja henkkareissa on väärä kirjain, niin nyt niin kuin se on niin kuin tällainen niin kuin henkeä uhkaava dysforian tila. Siis mun silmään tämä koko tämä haloo juridisesta sukupuolesta näyttää nyt siltä, että on niin kun jonnekin pikkulapsen tasolle henkisesti jääneitä ihmisiä, ketkä on vaan niin kun, mut kun mä haluun, ja nyt ne on niin kun obsessoitunut tästä juridisesta sukupuolesta. Mun mielestä ainoa järkevä tapa ympäröivältä yhteiskunnalta nyt suhtautua tähän koko asiaan on vaan todeta, että hei haloo. Ja no, aloitetaanpa nyt tämän videon kommenttiosiossa keskustelu tästä aiheesta. Eli niin kun, tulkaa te selittämään mulle nyt, että niin kun, mikä järki tässä niin kun, translaki-uudistuksessa nyt tällä hetkellä on. Niin kun, miksi sä haluat itse vaihtaa sitä juridista sukupuolta, vaikka sulla ei ole dysforiaa? Kertokaa mulle, niin kun, selittäkää nyt mulle ihan oikeasti tää juttu. Ja no, sanotaan nyt tässä lopuksi vielä siitä pakkosterilisaatiosta, kun sekin on nyt hirveästi ollut tapetilla tässä. Eli siis laissa tosiaan on semmoinen merkintä, jossa sanotaan, että jotta ihminen voisi vaihtaa juridista sukupuolta, niin hänen täytyy olla lisääntymiskyvytön. Ja tämä nyt on siis semmoinen aihe, josta mä oon puhunut mun blogissa jo useamman vuoden, mutta sanotaan nyt lyhyesti. Eli siis mä oon aina ihan alusta asti ollut sitä mieltä, että se lakipykälä on täysin turha, koska semmoiset ihmiset, ketkä on oikeasti transsukupuolisia, ketkä nyt oikeasti käy läpi nämä lääketieteelliset hoidot, joita he itse haluaa, niin he on näiden hoitojen seurauksena automaattisesti lisääntymiskyvyttömiä. Eli siis nämä hoidot itsessään steriloi ihmisen. Se on niinku sivuvaikutus, joka tulee näistä transhoidoista, ja joka ikinen ihminen, joka lähtee sukupuolenvaihdosprosessiin, niin ymmärtää tämän. Ja he usein haluaakin sitä, koska iso osa sitä kehodysforiaa on juuri se niinku kyvyttömyys elää siinä sukupuolessa, johon sä oot syntynyt. Esimerkiksi mulla itselläni, niin tietoisuus siitä, että mä voin tulla raskaaksi, niin aiheutti ihan järjetöntä dysforiaa. Et mulla on, niinku, mun niinku dysforian piikki niin on aina kohdistunut nimenomaan mun lisääntymiselimistöön. Mä halusin steriiliksi. Eli niinku se, että siellä laissa nyt on semmoinen pykälä, että voidakseen vaihtaa juridista sukupuolta, niin henkilön pitää olla lisääntymiskyvytön, niin sillä ei ole merkitystä. Sillä ei ole väliä, että onko siellä semmoinen pykälä vai ei, koska kaikki transsukupuoliset on steriilejä joka tapauksessa. Mun silmä nyt vaikuttaa siltä, että tämä niinku nykykeskustelu on vaan mennyt ihan niinku täysin sekaisin. Et siis kukaan ei enää tiedä, mitä sukupuoli on, kukaan ei enää tiedä, mitä transsukupuolisuus on, kukaan ei enää tiedä, että mitä translaki nyt oikeastaan niinku perimiltään haluaa. Tässä kohtaa mä voisin laittaa foliohatun päähän ja todeta, että niin näyttää nyt siltä, että tämä niin kuin
juridisen sukupuolen vaihtamisen vaatimus olisi vähän niin kuin petaamista nyt jollekin isommalle asialle. Mutta niin, siis tulkaapas nyt tonne kommenttiosioon, niin jutskaillaan siellä, jatketaan keskustelua. Ja kiitos kun katsoitte nyt tämän videon ja oikein hyvää viikonloppua kaikille.